Onko studio livessä? On. Miltä tuntuu, ystävät? Nyt ollaan studiossa virallisesti livessä. Nyt on mahtava fiilis. Oi. Loistavaa. Tervehdys kaikki ystävät siellä, tämmöiset avaussanat tähän sessioon. Tutut ja tuntemattomat. Mun nimi on Niittyviita Antti. Olen toiminut tässä Aamukaka-podcastissa hostina ja Provella testausasiantuntijana, toimitusjohtajana. Ja me ei olla suomenkielisiä tuotantoja tehty aikoihin, joten tämähän on niin virkistävää päästä tekemään tällaista teidän kanssa, Marko ja Kari. Niin mahtavaa, että olette tullut paikalle. Katsojille taustatiedoksi syy siihen, miksi juuri nämä heput on täällä, niin juuri sain tässä luettua viikonloppuna tämmöisen eeppisen kirjateoksen kuin Act to Lead. Ja tämä Act to Lead-kirjan tässä ohjelmistotestauksen johtamisen käsikirja. Niin kuin näette, niin täällä on siis käsittämättömästi tämmöisiä merkintöjä, että täällä on arvoa täällä kirjan sisällä näihin kansiin painettuna. Ja nuo heput tuossa, en tiedä millä suunnalla meikäläistä näkyy, mutta mä näen nyt teidät tuolla, niin Marko ja Kari on niin kuin nämä pääkokit tämän kirjan takana. Ja tässä puhutaan tästä kirjasta tämän podcast-jakson ajan, mutta ihan ennen kuin mennään sinne, niin olisiko pienet esittäytymiset paikallaan? Ja jos vielä tehtäisiin sillä tavalla pähkähullusti, että Marko voisi esitellä Karin ja sitten Kari voisi esitellä Markon, niin kävisikö sillä tavalla? Ei yhtään helppoa paikkaa teitä laitettu. Kokeillaan, ei ole ikinä ennen tehty, niin katsotaan, mitä tulee. Hit it. Anna mennä, Marko. Joo, eli Kari on tuommoinen pitkän linjan testausammattilainen. Oliko loppuun 30 vuotta, taitaa olla jo työkokemusta testauksen alalta. Ja Kari toimii tällä hetkellä Knowitilla testausalueen johtajana siellä. Ja hän on urallaan napannut aika monta tuommoista palkintoa. Vuoden testaajaa ja Eurostar oliko se Testing Excellence Awardia ja DASAn DevOps-kouluttaja, että hän on kyllä hyvin tunnettu näissä piireissä Suomessa ja maailmalla. Ja Kari on myös pitkän linjan FISPin, eli Finnish Software Testing Boardin jäsen, ja olit puheenjohtajana silloin, kun mä olin siellä, ja taloudenjohtajana, mitä kaikkea sä oot tehnyt, ja ISTQP:ssäkin ollut mukana, että Karilla on kyllä tosi paljon kokemusta. Ja Kari on kirjoittanut vielä tämän meidän kirjan lisäksi, niin on Dragons Out-kirjan lapsille testauksesta, ja taitaisi olla vielä kolmaskin kirja. Oliko se Agile Testing vai jotain? Joo, tuo kuva, mikä tuolla Karin taustalla näkyy, niin mä oon pahoillaan, ystävät, että se voittaa tämän kansikuvan. Siinä on lohikärmeet, jos on lohikärmeet, se voittaa kaikki kansikuvat maailmassa. Kyllä. Ei, on tämäkin hyvä. Mutta tässä on semmoinen, tämä kiinnitti siis huomion, tämä kirja, ennen kuin siirrytään tuohon seuraavaan esittelyyn, kiitos Marko, kiinnitti siis mun lapset. Ne kiinnitti huomiota siis tähän näin, niin katsoin, että mikä tämä kirja on, kun tätä oli siis, postissa olin tilannut näitä 3 vai 4, näitä on tässä pyörinyt meillä pöydillä, ne kiinnitti huomiota tähän, niin onko tämä se sama heppu, joka on kirjoittanut sen lohikärmen jutun? Mä sanoin, että tämä on se sama heppu, ja sillä on ystävä. Niin tämmöinen se tausta, että siis Kari, sut on tunnistettu myös niin vähän semmoisessa skenessä, joka ei tule suoraan testauksesta, niin se oli mun mielestä jotenkin hirveän riemastuttavaa. Se on hyvä kuulla. Ja muuten ehkä tunnistavat myöskin ton piirroskädenjäljet. Meillähän on siinä sama kuvittaja kannessa, eli Adrian Sell on piirtänyt molemmat kansikuvat. Aivan, joo. No siis kieltämättä siinä on semmoinen, että se saattaa semmoinen samankaltaisuus vielä kiinnittää lisää huomiota. Joo, tämä on aivan briljantti, mä tykkään tästä kyllä. Kyllä. Mutta minä esittelisin Marko. No niin. Markohan on siis koko lailla yhtä pitkä ollut alalla kuin minäkin. Itse asiassa ehkä jopa vuoden tai pari pidempään. 30 vuotta tulee vissiin Marko sulle tänä vuonna täyteen. Laskeko yhtään oikein? Joo, marraskuussa tulee 30 täyteen. No, aika moista. Ja testausta on Marko tehnyt hyvinkin monessa paikassa. Johtanut sitä, tehnyt sitä, ollut coachina ja apuna. Ja Markolla on semmoisia firmoja siellä taustassa kuin Ericsson ja Sonera ja Nokia, Konecranes, Elisa, Tietoevry. Ollaan Markon kanssa paljon puhuttu näistä asioista yhdessä, niin on tullut meidän molempien taustat toisillemme tutuksi sinänsä. Ja tosiaan Markon kanssa oltiin Finnish Software Testing Boardissa yhdessä ja tehtiin paljon isoja juttuja, ponnistettiin sitä Testing Assembly-konferenssia pystyyn ja käyntiin ja saatiin tosi hieno vakiintunut toimintamuoto siitä ja
sitten on ollut kaikkea muutakin tietysti STKP-toimintaa niin kuin noissa järjestöissä aina niin yhdessä. Ja nyt on ollut upeata sitten. Marko on ollut tosi hyvä kirjailija myöskin ja hänestä on kuoriutunut upea kirjailija, niin aivan mahtava. Ja Marko on tällä hetkellä töissä Hidden Trailillä. Loistavaa. Anta siinä. Kiitos. Mulla jäi mieleen tämmöinen tosi hauska juttu tästä kirjan alussa. Te kerrotte, että miten teistä tuli, niin kuin, miten te päädyitte tänne teidän niin kuin alkutarinaa. Ja tässä Marko sun kohdalla sitten täällä sanottiin, että ensimmäinen tietokone niin oli VIC-20. Siihen Kyllä. aikaan tietokonepelejä kirjoitettiin lähinnä itse. Pelin ohjelmistokoodi luettiin tietokoneen lehdestä ja kirjoitettiin riviltä koneelle. Ja aivan siis niin riemastuttavaa, suorastaan niin inspiroi meikäläisen ajattelua. Ja mä muistan kanssa semmoisia niin näitä esimerkkikoodeja, mitä jostakin pelilehdistä aikanaan luin. Ja sä oot mennyt hieman eeltä ilmeisesti tässä aikajanalla myös meikäläiseen nähden, niin tuleeko sulla mieleen joku tämmöinen niin highlight sieltä näistä peleistä, mitä sä niin naksuttelit sinne sieltä sitten lehden sivuilta sitten omalle koneelle? No highlight oli varmaan, että kun sen sai toimia, että tuli niin paljon virheitä siellä ja sitten niitä nauhoitettiin kasettiasemalle ja kasettiasemahan ei toiminut ja sun piti säädellä sitä äänipäätä ja muuta, että se oli hivenen vaikeampaa se pelaaminen kuin nykypäivänä. Mutta toki sitten kun meni muihin koneisiin, niin sitten sai jo niinku oikeat pelejä, mutta en kyllä muista yhden autopelin muista, mikä kirjoitin siellä. Siinä oli musta ruutu, siis mulla oli mustavalkea telkkari Wikissä. Ja siinä oli vaan semmoisia valkoisia tolppia oli niinku. Ja ne niinku, niistä tuli se tie. Se oli se grafiikka, ja sitten me äimisteltiin, että on hieno autopeli. Ui vitsi, joo. Mulla on vieläkin tuolla kotipaikalla tallessa niitä pelejä. Joo. Onko sulla ne C-kasetit, klassiset C-kasetit? Voidaan katsoa sitten Joo, C-kasetilla. Sitten siinä oli semmoisia moduleita, mitä laitettiin. Ja mulla oli 16 kilotavun lisää muistikin siinä, että saatiin isompia pelejä sinne. Että... Joo, ei vitsi. Toi on mahtavaa. Mekin ladattiin Bubble Bobblea aikanaan tuolta kasettiasemalta, mutta mä en päässyt koskaan kasettiasemalta kirjoittamaan omia. Toi on hienoa. Wow. Mutta hei, mennäänkö tähän kirjaan vähän sen seuraavaksi? Mä haluaisin puhua näistä peliohjelmoinnista kauan sitten, niin paljon lisääkin. Me voidaan tehdä sitten vaikka joku oma jakso, jos joku katsoo ja sanoo, että hei, tästä lisää. Mutta ohjelmistotestauksen johtamisen käsikirja. Ja mun mielestä tämä osuu semmoiseen kohtaan, että jos pikkusen tämmöisen mielipiteen saa kertoa, niin musta osuu todella hyvään kohtaan, koska mä en ole törmännyt aikaisemmin hirveän moneen teokseen, mikä puhuttelee tämmöistä CXO-levelin johtajaa, niin kuin tavallaan siitä näkökulmasta, että mitä CXO-levelin johtajan olisi viisasta oppia testauksesta. Ja sitten, että kirja puhuttelee ikään kuin, on kirjoitettu vähän niin kuin tämmöisestä fokuksesta. Tämä sopii siis tietenkin kaikille muillekin, ja erityisesti testausalan asiantuntijoille mun mielestä siitä syystä, että millä tavalla meidän pitäisi opetella myös puhuttelemaan niin kuin johtoa siitä, mikä on merkittävä sen laadun syntymisessä. Ja mun mielestä todella niin kuin hienosta tulokulmasta te lähdette tässä, niin kuinka tämä niin kuin on tämä idea, mistä tämä on saanut alkunsa? Mistä tavallaan te huomasitte, että ei vitsi, tätä me tarvitaan nyt niin kuin erityisesti Suomen maassa, mutta tämähän on kääntymässä myös enkuksi, niin sitten myös maailmalla. Tokihan tämä on niin kuin pitkällinen kokemus ja voisiko sanoa joskus tuskakin, että niin kuin huomattu, että itse kun ne muut ei tiedä, vaikka niin kuin pitäisi tietää testauksesta jotain. Ja sitten sillä johtopäätöksenä tapahtuu semmoisia, että ei olekaan budjettia testaukselle tai testaajia ajatellaan vasta niin kuin viime tipassa tai vasta kuin viime tuotantoon. Niin kaikki tämähän niin kuin lopulta johtuu siitä, että testauksessa ei ole tiedetty. Ei ole niin kuin osattu huomioida sitä ja se on täysin ymmärrettävääkin tietysti silleen, että onhan sitä monia asioita, kun tietojärjestelmän projekteja tai softia rakennetaan, että ei testaus ole ainoa asia, mikä pitää huomioida. Mutta sekin pitäisi huomioida, niin tätä tuskaa me lähdettiin tässä paikkaamaan. Joo, että tätä itsekin, kun on tätä ollut niin kuin töissä, vaikka Konecranesillä ja Elisalla, että vastasi koko IT-osastotasoisesta testauksen kehittämisestä, niin näkee paljon ja juttelee paljon kaikkien ihmisten kanssa, jotka niin kuin johtaa testausta, mutta ne tekee otona sitä, että on tuotantopäällikköä, projektipäällikköä, totta kai sitten johtoa ja muuta, niin tätä siellä niin kuin paljon näki ja totta kai aikaisemmissakin paikoissa nähnyt, että se testaus ymmärretään väärin. Että nimenomaan mekin halutaan tuossa kirjassa niin kuin erottaa se ymmärtäminen ja osaaminen, että luoda ennen kaikkea sitä ymmärrystä, semmoista pitkäjänteistä pohjaa siihen, että ymmärrettäisiin asioita. Että senkin takia me lähdetään ihan, että mikä on laatu, mikä on testaus.
ne on niin helppo ymmärtää väärin. Se on tosi helppo ymmärtää väärin ja inhimillinenkin ymmärtää väärin. On, ja mä oon huomannut, että se monesti kun tapaa testaajia, niin myös testaajille itselleen joskus on vähän niin kuin struggle, semmoinen, niin kuin, että ne joutuu vähän niin kuin työskentelemään, kun ne yrittää selittää, mitä on testaus. Ja eikö meidän kuitenkin pitäisi testaajia olla parhaita maailmassa selittämään se toisille, että mitä se on. Ja tämä antaa minun mielestä pelimerkkejä siihen, että kuinka se ei olisi enää niin työlästä se toisille selittäminen. Ja se vaan on mikä tahansa asia niin kuin selittäminen on lopulta vaikeaa ennen kuin sitä harjoittelee. Ja sinänsä niin kuin oikeita sanoja niiden antaminen niin on tietysti yksi juttu, sitä me tässä kirjan kautta voidaan tehdä, että annetaan malleja, että kerropa vaikka tällä tavalla, mutta toisaalta sitten edelleenkin ei siinä käänty sujuvaksi ennen kuin kertoo siitä toistuvasti omille sidosryhmille, niin sitten alkaa löytyä ne sanat, että tätä se testaus on. Joo, ja nimenomaan kirjan kirjoittamisessakin oli tuo sanojen haku, että miten kirjoitetaan sille kohderyhmälle, mitkä ei välttämättä tiedä kaikkea. Mulla esimerkiksi tyttäret, tätä oli oikulukijoina kanssa, niin hekin kyseli ja sitten itsekin muutin sanoja ja muita, että olisi semmoista niin kuin helppoa ymmärrettävää tekstiä, että ehkä testaus on itsekin vähän tehnyt itsestään semmoisen monimutkaisen möhkäleen, missä on kaikenlaisia termejä paljon. Totta kai asiantuntijoiden täytyy niitä ymmärtää, mutta ehkä ylemmällä tasolla johtaja ei tarvitse ihan kaikkea niin kuin tietää termejä. Kyllä. Tuo oli mun aika hyvä palaute, kun meillä oli paljon pilottilukijoita, niin just se, että sanoppa vielä yksinkertaisemmin, niin me itse asiassa niin kuin melkein kaikki luvut käännettiin ylös alasin siinä kirjoitusprosessin aikana silleen, että siinä alussa yleensä kerrotaan mahdollisimman yksinkertaisesti, että tämä on tämä pointti. Se on vain tärkeää. Joo, se itse asiassa mitä joskus, kun tätä kirjojen kirjoittamista on niin kuin vähän niin kuin tutkinut itsekin, niin on törmännyt tämmöisen, että melkein poikkeuksetta tämmöisessä niin kuin siinä kustannustoimitusvaiheessa, missä se kirja sitten optimoidaan niin kuin lukijalle, niin siellä paitsi häviää sisällöstä niin kuin iso siivu, niin kuin turhaa sanahelinää, mutta sitten toinen juttu on siinä, ikään kuin siinä vaiheessa on sitten se, että se reading leveliä, jos onnistuu vähän niin kuin downgradeaamaan pikkusen alaspäin siitä, mitä alun perin aiko. Eli niin kuin tavallaan se, että onko se lukija 25 vai 20-vuotias, tiedätkö? Että jos sitä pystyy tuonaan pikkusen alaspäin tätä niin kuin reading leveliä, niin se parantaa siis niin kuin sen kirjan niin kuin arvoa myös niille, ketkä on sillä korkeammalla levelillä. Niin mun mielestä tosi niin kuin tärkeä oivallus. Ja toi on vähän niin kuin, että joskus me testaan, että mä huomaan, että palavereissa ja tälleen me niin kuin harhaudutaan vähän niin kuin puhua liian kauniisti ja hienosti, kun me pitäisi vähän niin kuin puhua yksinkertaisemmin. Ja se auttaisi niitä ihmisiä, ketkä testauksesta ei vielä tiedä niin paljon kuin me, niin tajuun enempi, koska kuitenkin me tarvitaan niitä ihmisiä tekemään sitä laatua, niin kuin tässä kirjassa sanoitte. Tuossa, kun puhuttiin tästä niin vielä tästä johdosta, ja kun te olette uralla tavannut paljon niin tätä niin ihan ylimmänkin tason johtoa, ja tälleen Marko totesi tuossa, että tietyllä tavalla siellä tarvittaisiin vähän lisää niin ymmärrystä siihen niin testaukseen, että testaus ei ole pelkästään vain niin yksi sana, vaan että se testaus on suuri rikkaus, ja siellä on paljon erilaista, ja tämä laatu, niin millä tavalla se sun mielestä tai teidän mielestä on niin kuin näkynyt organisaatiossa, mitä te olette tavannut, että johto ei ymmärrä testaus- ja laadunvarmistusteemoja riittävän niin kuin suurella resoluutiolla? No siitähän seuraa esimerkiksi epäselviä sopimuksia, epäselviä suunnitelmia, vaikka projektipläneja. Mullakin on ollut täällä tätä asiakkaissa semmoinen keissi, missä mä oon auttanut asiakasta, että kun on tehty sopimus ja on käytetty ehkä esimerkiksi niin kuin yleensä käytössä olevia termejä väärin, se oli mullekin tosi iso yllätys niin kuin myöhemmin, että tämä ei tarkoittanutkaan tätä. Siitä on aina vaan semmoista selitystä ja sitten kun ne menee tuollaiset vaikeat asiat, kun ne jätetään epämääräisesti niin kuin sovituksi, niin ne on tosi turhauttavia ja aikaa vieviä ja joskus aika mahdottomiakin korjata jälkikäteen. Että se pitäisi saada sinne jo ihan siihen, vaikka sanotaan IT-järjestelmän ostovaiheeseen, niin kyllä sinne kannattaa ottaa joku testaaja mukaan katsomaan niin kuin vaikka sopimuksia ja vähän haastamaan ehkä sitä, että onko siellä kaikki mukana. Koska se niin helposti menee siihen semmoinen niin kuin liiketoiminnan tekemä testaus vaan siihen toiminnallisuuteen. Mutta sitten kun otetaan muita laatuelementtejä mukaan, tietoturvaa, performanssia, recoverabilityä ja muuta, niin ne saattaa aika niin kuin usein unohtua sieltä. No, toinen, mikä tulee monesti, on semmoinen mustavalkoisuus, että
Mä sanoisin oikeastaan näin, että testaus on sellaista niin kuin harmaata aluetta monessa kohtaa. Se ei riitä, että olet tehnyt yhden testin tai nuo testit, vaan edelleenkin pitää miettiä, että onkohan nyt tarpeeksi tietoa, että ymmärretään, minkä laatuinen tämä järjestelmä on ja voidaanko mennä tuotantoon. Niin se on niin kuin jatkuvaa kysymyksen asettelua. Se ei ole vaan se, että kun mä oon tehnyt noin 10 asiaa, vaikka olisi mietittykin jo, että tiedoturvatestaus tehdään ja tehdään käytettävyystestaus ja tehdään toiminnallinen testaus ja hyväksymistestaus tekee jotain ja koodaaja testaa omansa, niin sekin on vain niin kuin 5 asiaa, että on tehty nämä 5. No riittääkö se? No ei riitä, ei vielä tiedä. Ja se on niin kuin vaikea ymmärtää, johtoryhmätasolla on huomannut. Eli se, että jätetään auki se tavallaan skouppi, näitä ehkä vielä tehdään ja vielä ehkä joudutaan tekemään lisää. Ja se näkee myös semmoisissa keskustelussa, että tuotannosta löytyy vikoja, sitten niin kuin ihmetellään, että mehän ollaan testattu tämä. No ollaan, mutta ehkä eri laitteilla tai eri softaversio tai eri data tai et kyllähän se aina joku sillä selittää sitä enemmän tai vähemmän, että mistä se johtuu. Ja se on todennäköisesti jäänyt testaamatta. Ja silloinkin mä aina sanonut, että sittenhän se on vielä pahempi tilanne, jos me on oikeasti testattu tämä, mutta ei olla huomattu sitä. Mutta kuitenkin, mitä mun kokemuksella on ollut, niin ne on kyllä yleensä jäänyt testaamatta. Siinä on aina ollut jotakin erilaisuutta. Joo. Kyllä. Tämä oli mun mielestä riemastuttava, tuli tästä mieleen, mitä sanoitte, niin tuli tämmöinen lause, kuote tuolta kirjan sivuilta. Oli pakko kirjoittaa ihan tänne siis vihkoonkin ylös. Se alkoi sillä tavalla, että testaus on niin kuin loma. että sitä voisi vaan jatkaa, jos vaan sitä rahaa ja aikaa on, eikö vaan? Niin, tuossa on yksi tämmöinen keskeinen teema justiin se, että niin ikään kuin moni organisaatio vähän niin kuin erehtyy siinä, että se testaus olisi joskus tehty. Niin ajattelemaan, että se olisi niin kuin jotenkin done ja siihen olisi joku tietty niin kuin aikaraami, jonka sisällä se on niin kuin ikään kuin tehty. Niin onko mukaan niin, että niin kuin huomenna ei voisi testata lisää? Niin juuri koskaanhan se ei ole näin, eikö vaan? Aina voisi tehdä lisää. Silti jossain kohtaa pitää katkaista, koska ei tule enää niin kuin riskiä alle riittävästi tai liiketoiminta-arvo ei tule enää niin kuin merkittävästi lisää. Sitten tuollaisia virstanpylväisiä se pitää katkaista jo. Ja ne on onneksi kieltä, mitä johtoryhmätkin ymmärtää. Riskit ja arvo. Tämä oli niin briljantti kuote, että mun pitää kysyä, että kumpi se teistä oli, joka oli lomalla ja keksi tämän? Nyt täytyy sanoa, että nämä menee sekaisin, kun mä oon niin paljon hierottu, niin en osaa sanoa, että kumman se on. Voi olla multa, mä oon joskus käyttänyt ehkä aikaisemminkin. Ja nyt mä rupesin miettimään, että päteekö se myös toistepäin, että loma on kuin testausta. Joo, totta. Ei vitsi. Joo, mutta tämä oli riemastuttava. Aion siis pölliä ihan häikäilemättömästi tämän ystävät. Tämä oli briljantti. Mutta tuo on tosiaan hyvä esimerkki tavallaan siitä, että jos palaa taaksepäin vähän siihen, että miten se näkyy organisaatiossa, että sitten se testausymmärrys ei ole sillä niin kuin ylintä johtoa myöten ehkä niin kuin aivan riittävällä tasolla. Joo. Tuleeko teillä mieleen muita tämmöisiä esimerkkejä tähän liittyen? Kyllähän se näkee siitäkin, että niin kuin, mitä kirjassakin puhutaan paljon, että on se organisaatiotaso ja tavallaan operatiivinen taso. Että kyllähän johdon pitäisi niin kuin ymmärtää, että miten siellä testataan. Että siellä monesti on vaikka domeineja, missä on eri tiimejä. Saattaa olla 20-30 tiimiä siellä. Niin siihen olisi kyllä hyvä luoda näkyvyys niin kuin johdolle, jonkunnäköinen näkevyys siihen testaus niin kuin praktiikoihin tai muihin. Ja nyt mä en puhu testaustuloksista, niin kuin pass and fail, vaan ylipäätään testaukseen. Onko osaamista, onko aikaa, tehdäänkö tätä vaikka mitä lähestymisiä siellä on. Koska ainoastaan silloinhan johtokin voi johtaa. Ihan samalla lailla johto saa varmasti niin kuin NPS-raportteja ja FINA-raportteja ja muita, niin ei se mun mielestä testaus tai tuotekehitys ole yhtään se eri juttu. Mutta hyvin harvoin sitä tapahtuu. Joo, hirveän usein näkee sitä, että halutaan antaa se jonkun luotettavan henkilön käsiin se testaus. Että hoida sinä testaus. Mutta sitten se unohtuu, että ei voi kokonaan antaa. Pitää antaa se suuntaa ja toivetta, vaikka nyt edes laadutasosta. Se helposti jää. Eli haluttaisiin niin kuin kokonaan delegoida se testaus, mutta pahimmillaan toimittajalle kokonaan. Että omasta firmasta kokonaan ulos. Ja sitten ollaan tosi heikoilla jäillä, että annetaan kaikki ohjenuoret muualle. Tai kaikki valtuudet muualle. Kun ohjenuora pitäisi niin kuin olla itsellä, se pohjantähti pitäisi olla omassa firmassa pysyä. Ja kaiken näköistä voi kyllä antaa tehtäväksi, mutta tavallaan ymmärrystä ja vastuuta ei voi antaa pois. Joo. Kyllä siellä itse oltava niin kuin kuskin penkillä. Oliko se sitten itse tehtyä testausta tai alihankittua.
Kyllä. Kyllä. Just tavallaan itse mietin tämmöistä, että niinku, jos niinku liiketoiminnan näkökulmasta ajattelen, mä monesti piirrän niinku johtajille tämmöisen pyramidin, missä niinku se on 3 leveliä, ja ylimmällä levelillä, että se liiketoiminnan niinku oikeastaan ytimessä on se brändi, se että niinku, kuinka uskottava, luotettava ja mitä ikinä onkaan, että mitä se sun brändi edustaa. Ja se maine synnyttää sitä liiketoimintaa. Jos maine on rapautunut, liiketoiminta rapautuu. Jos maine kasvaa paremmaksi, niin se liiketoiminta kasvaa paremmaksi. Ja tämä maine rakentuu periaatteessa aina asiakastyytyväisyyden päälle. Ja minkä päälle asiakastyytyväisyys rakentuu, niin se on sen pyramidin se perusta, eli se on tosiasiassa se, että kuinka luotettavasti pystyy lunastamaan ne lupaukset, mitä on antanut. Ja se on laatu siellä se baselineissa, että sen päälle se kaikki lopulta liiketoiminnassa rakentuu. Niin. Tämä oli mun mielestä hienosti sanottu, eli vähän se mitä mä kuulin tästä, mitä sanoitte, saatatte sanoa eri asiaa, mutta mä kuulin vähän sitä, että moni erehtyy ajattelemaan, että testaus on jonkun toisen heiniä, kun se tosiasiassa se laatu, mikä sieltä testauksen keinoin, se on yksi keino synnyttää sitä, niin sehän on yksi core-prosesseja ja core-juttuja siinä koko liiketoiminnan toteutumisessa. Tästä syystä sitä ei vaan voi niinku heittää muualle. Ei voi antaa pois. Mä oon tässä urani varrella muutamia kertoja, onneksi vaan muutamia kertoja törmännyt siihen tilanteeseen, että yritys haluaisi hyväksymistestauksen ulkoista jonnekin maan rajojen ulkopuolelle. Ja se ei vaan niin kuin voi olla niin. Mä oon sanonut, että ei voi olla. Kaikennäköistä voi ulkoista, mutta siinä kyllä omien ihmisten pitää sanoa, että onko tämä nyt hyvä. Niin. Ei toimi muuten. Joo, ja se on semmoinen iso juttu, että pidä nyt ainakin se itsellä. Joo, mä oon ollut töissä yhdessä työpaikassa, siellä oli vahvat uatti-viikot aina, ja siellä ruvettiin jo käytävillä puhumaan, että bring you back to the UAT. Että se meni semmoiseksi, että niin kuin kaikki muut testasivat, mutta ei ne käyttäjät. Ja siinäkin päästään jopa terminologiaa, että miksi sitä edes kutsutaan silloin UAT-testaamiseksi, jos joku vaikka ihan toisesta maasta testaa. Et siinä ei ymmärretä sitä, että, koska monesti sekin ymmärretään, että ne on niitä samoja testikeissejä, mitä on ajettu aikaisemminkin. Ja mitä me kirjassa sanotaan, niin mun mielestä aina tai meidän mielestä aina pitäisi miettiä, että jos puhutaan testityypistä, vaikka UAT, että mistä ne testit johdetaan. Niin sehän johdetaan niiden ihmisten päästä ja siitä liiketoiminnasta, niiden osaamisesta, koska ei niitä voi kirjoittaa muualle. Niin se on hyvin hankala laittaa automaatiolle tai ulkoistaa. Mutta hyvin inhimillistä, jos ei ole aikaa eikä osaamista eikä kiinnostusta testata. Niin ei se koskaan aina edes kirjoittaa auki, koska ne saattaa selvitä vasta siinä, kun se käyttäjä kokee, että jaa, mutta en mä itse asiassa näin halunnutkaan, mä halusinkin vähän muuta. Tämä toimii vähän eri tavalla kuin mä olin ajatellut. Olkoonkin, että jotain oli kirjoitettu sinne vaatimuksiin ja toimittaja on rakentanut just niiden mukaan, niin itse asiassa mä olen muuttanut mieltä. Se pitää sallia ja se hetki pitää luoda riittävän usein ja riittävän varhain, että se korjaus on sitten vielä mahdollista ja muutos on mahdollista. Joo. Toi on tästä vähän niin kuin jotenkin itsellä nousi mieleen tässä kirjassa, että mainiosti mä tykkään, että tämä on hyvin arvokas osa tätä kirjaa, niin täällä on tällainen kursivoidusti, mä en tiedä pystykö se mitenkään, ei sitä varmaan zoomaa, mutta täällä on tämmöisiä kursivoituja pätkiä, missä te olette kertonut tämmöisiä vähän niin kuin real life exempleja, tämmöisiä keissejä, lyhyesti tiivistettynä niin kuin joko omalta uralta tai sitten jostain niin kuin selvästi mediassa esiintyneistä tämmöisistä niin kuin tapauksista. Ja näissä on tosi paljon niin kuin voimaa ikään kuin just sen takia, että nämä synnyttää niin kuin ikään kuin tarinan muodossa, kun ne on esitetty, ne synnyttää myös niin kuin siinä ikään kuin lukijassa sen niin kuin heijastuksen siihen omaan maailmaan, että mitähän tämä mun maailmassa merkitsee. Minkä verran siis, kun tässä kirjassa on tosi paljon niitä, ja mä pidin niitä hyvin arvokkaina, niin minkä verran te käytätte tämmöisiä niin kuin lyhyttarinoita työssänne? Siis tosi paljon. Tarinan kauttahan asiat aukeaa, eli kun kertoo jonkun kokemuksen, niin sitten se yleensä on paljon ymmärrettävämpi sen jälkeen. Ja riippuu tilanteesta, niin sen voi kertoa sanotaanko anonyymin ja joskus voi panna vähän lisää niin kuin detaljia, josta niin kuin ehkä voi sitten tunnistaa, mikä se on se niin kuin tilanne. Että kirjan kohdalla olisi se haaste, että meidän on pakko tehdä tietty anonymiteetti sinne, että muuten niin kuin joku kenties tulee arka tilanne, tulee näkyviin vähän liikaa, niin sen takia siellä on sitten yleistetty ja jopa vähän sotkettu kahta keissiä keskenään, että ei näkyisi
mikä meidän kokemukset siellä paistaa. Mutta ne auttaa hirveästi ymmärtämään ehdottomasti. Joo, kyllä mäkin käytän aina kun mahdollista, koitan hakea jonkun vastinparin. Testaus on sinänsä jännä, että löytyy tosi paljon kaikkea vastinpareja, että miten näitä asioita voi ajatella. Ja tosiaan noita esimerkkejä meillä oli joku 90 joskus, ne oli helppo laskea, kun meillä oli oma nimi siinä. Niin sitten se pilottiryhmän lukijatkin sanoi, että nyt kun siinä oli se vaikka, että Kari kertoi näin tai Marko kertoi näin, niin ne sanoi, että ne niin stoppasi sen lukemisen ja sitten ne rupesi miettimään, että missähän työpaikassa tämä on mahtanut tapahtua. Eli senkin takia, että niin tehtiin sitä analysointia sinne. Kyllä, joo. Ja täytyy sanoa, että tässä meillä vaikutti kirjoitustapa se miten tämä kuuluisa Agile Testing kirja oli kirjoitettu, eli siellä missä Janet Gregory ja Lisa Crispin itse asiassa kertoo nimillään. Janetin kokemus ja Lisan kokemus. Me mietittiin vähän saman tapaista rakennetta tuossa, mutta todettiin, että ei se voi olla niin, pakko nimet on poistaa sieltä. Joo. Tietenkin, joo, että se tietty määrä anonymisointia tekee siitä siis hieman vähän niin kuin lukija joutuu lähestymään sitä etäämpää, mutta sitten taas se on pakollista siitä syystä, että ne erityisesti nämä kokemukset tämmöisestä vähän, että miten softaprojektissa voi mennä pieleen, niin vähän tulee arkaa materiaalia, että Kyllä. Mä tuossa kaivelin kännykän esiin, mä kysyin kohta teitä kysymyksiä, mutta mulla on tämmöinen yksi juttu, mikä on pistänyt silmään Helsingin Sanomista vuosien varrelta. No siis joitakin vuosia takaperin tässä on tarina, ei tämä nyt näy siihen, mutta mä luen tämän otsikon, tässä lukee, että olen itkenyt töissä tämän vuoksi. Yli 200 lukijaa kertoi Helsingin Sanomille syvästä raivosta, jota toimimaton teknologia aiheuttaa. Kyselyn vastanneet kertoivat kiukuspäissään muun muassa repineensä läppärin näytön irti, hakanneensa näppäimisten, romuntaneensa yrityksen printerin, heitelleensä puhelimia ikkunasta ja hajottaneensa muitakin pieniä käteen ulottuvia asioita. Voi niin, tunnen tuon tuskan. Ne on empatiatoja. Mutta tämmöinen, niin kuin, tavallaan kun mä panin merkille tässä, että niin kuin, te olette tämmöisessä niin kuin leadership-positiossa ollut pitkään, te olitte kerännyt teidän yksi impulssi tätä kirjaa luodessa, ja varmaan jo aikaisemmin on ollut kerätä tämmöinen mediapankki tämmöisistä niin kuin tarinoista mediasta ja maailmalta, mutta myös omalta uralta, minkälainen prosessi teillä on tämmöisen mediapankin keräämisen ja ylläpitämisen? Kuinka teettekö se tietoisesti sitä, vai onko se vähän niin kuin vahingossa vaan kertynyt? Ei, ihan tietoisesti mä bookmarkkaan kaikki, mihin mä törmään. Jos mä törmään Facebookin kautta johonkin postiin, joka on jaettu jostain toista lehdestä, mä panen sinne bookmarkin. Jos mä luen Hesariin, mä panen sinne bookmarkin. Jos se tulee jotain muuta kautta vastaan, mä tallennan sen tietokoneen hakemistoon, missä lukee niin kuin artikkeleita. Että silleen niitä kertyy pikkuhiljaa ja vielä parempi, jos näet itse sen tilanteen, niin kuin lentokentillä esimerkiksi vinkki näkee tosi hyviä tilanteita, kun joku ruutu on siellä punaisella tai huutaa jotain ihan ihmeellistä, siitä äkkiä valokuva itselle talteen. Joo, sama prosessi on. Joo, sama mullakin, että mä käytän semmoista palvelua kuin Pocket. Mulla on joka niin kuin puhelimessa ja tabissa ja tietokoneilla, niin siitä kun pystyy laittamaan, se menee niin kuin pilveen talteen ja mä näen ne kaikki niin kuin mistä vaan ja pystyn laittamaan. Ja osa niistä jutuistahan sitten myös niin kuin LinkedInin juttuja suoraan kopioitu, mitä mä oon kirjoittanut aikanaan. Ja mä muistan, oliko Kariltakin jopa jotain linkkaripostauksia, niistä saatu ideoita, että sitäkin mä kahlasin läpi, että mitä täällä on semmoisia juttuja. Ja toki kun kirjaa ruvettiin tekemään, niin tai silloin kun se oli vielä ehkä idea-asteena, niin sitten mä itse tein semmoisen bullettilistoa, että kerro tommonen tarina ja muista toi. Ihan niin kuin muutamalla sanalla. Joo. Sieltä niitä vaan sitten niin löytyy. Kirjakohdalla me mietittiinkin monessa kohtaa, että nyt tosta puuttuu tarina, missä me löydetään se tarina, ja kaiveltiin ja löydettiin. Välillä kaiveltiin vaan omia muistilokeroita ja muisti suoraan jonkun keissin, ja välillä se oli joku media-artikkeli, mikä sitten napattiin. Ja oli joissakin luvuissa saattoi olla joskus 4 semmoista esimerkkiä, niin sitten me sitten vähän jaettiin niitäkin muualle, ja sitten mä tein, nyt näitä on vähän liikaa, että pitää ehkä laittaa vähemmäksi, mutta hyvä, että ne kiinnostaa. Oli tuskallista muuten poistaa, kun oli hyvä tai keissin kirjoittanut. Tämä on pakko poistaa, tämä ei mahu tähän. Tässä ei voi olla 3 keissiä samasta luvusta. Joo. Tämä, mitä te kerrotte tässä, niin teillä molemmilla on siis, te teette tietoisesti tätä, ja on olemassa tämmöinen vähän niin kuin prosessi, miten te keräilette myös tätä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen, kun mä oon siis jututtanut paljon testaustoimialalla niin kuin meritoituneita ihmisiä, ja niin kuin ketkä uralla onnistunut selvästi sillä tavalla, että voisi ottaa vähän mallia, niin useimmilla on tämmöinen niin kuin rituaali, että ne kerää tämmöisiä niin kuin keissejä ja tarinoita ja ideoita,
Ja ne jalostelee niitä tyypillisesti somepostauksissa, just niin kuin Marko säkin kerroit, että, niin kuin että se pitää niin kuin, muutaman kerran tai pari ehkä niin kuin kirjoittaa, että se jäsentyy omassakin päässä, jotta se voi myöhemmin sitten kertoa toisille ja näin. Että se on itse asiassa merkittävä työkalu tosi isolle joukolle niin kuin high performing testausasiantuntijoita. Ja moni tavallaan niin testaus, että tavallaan miettii testaajat, miten mä pääsisin seuraavalle levelille, niin ne etsii vaan niin tämmöisiä hardcore-testaustyökaluja tai jotain, mitä pitäisi oppia. Kun itse asiassa se onkin joku tällainen, mikä todennäköisesti johtaisi vielä parempiin tuloksiin. Joo, ja sen huomaa muuten linkkarissa aika hyvin, että kun kirjoittaa tuommoisia storeja, niin kuin oikeita juttuja, niin nehän kerää eniten näkyvyyttä. Että mullakin on työ, niin kuin, jotenkin huomaa mullakin, että välillä tulee aika paljonkin linkkarin kirjoitettua, niin mä itse asiassa kirjoitan kaikki Google Keepiin. Mulla on siellä varmaan 8 tai 9 notesia. Mä en muista paljonko siinä on se merkkiraja. Mutta aina menee täyteen, sitten mä aina teen semmoisen seuraava, oikeasti seuraavat linkkari. Että mulla on ihan älyttömästi siellä kaikkia ideoita. Ja niitä mä sitten aina kirjoittelen myöhemmin ja sitten postaan, milloin postaan. Mulla on vähän samanlainen prosessi, mutta mähän kirjoitan blogiin lähinnä Tivi-lehen sinne web-versioon, siellä on testaajablogi, niin siellä pitää pikkusen vähän varoa, että ei voi kertoa julkista linkkiä, joka olisi jossain muualla välttämättä, vaan se keissi pitää olla enempikin itse koettu kokemus sitten. Joo, ja kyllä. Sieltä syntyy hyvät tarinat. Mutta teen samalla tavalla sitten idealistaa ja sitten kun on blogin kirjoittamisen aika, niin kirjoita auki. Joo, toi on semmoinen niinkö monelle game changer, kun aloittaa. Sitten joskus sitten lopulta päätyy semmoiseen tilanteeseen, kun aloittanut kirjoittaa niitä pieniä postauksia, kirjoittanut vähän pitempiä postauksia, ja sitten tulee kirja. Että näin ne vaan niin syntyy monesti, että pienistä asioista ne rakentuu niiden edellisten päälle. Eikö vaan? Kyllä. Se kynnys on ihan helppo oikeasti, ei kannata pelätä sitä. Ja jos linkkari tuntuu liian julkiselta, niin kirjoittaa niin firman omaan blogiin, niin kuin mä kirjoitin Kyllä. Niin julkisesti laittaa ulos. Kyllä, ja joskus riittää, että kirjoittaa vaan note to self, pistää tuonne. Vielä parempi, niin. Kyllä. Sekin on aloitus, kyllä. Tuohon Origin Story, jossa pikkusen palata tässä kohtaa, niin pystyttekö te avaamaan, että mikä oli se semmoinen niin hetki, milloin te kahdestaan huomasit, että joo, me tehdään tämä, niin minkälainen oli se keskustelu, että mitä siinä tapahtui? Kuinka se niin ikään kuin kirkastui teille, että tuli se päätös? Aloituksen tähän, nimittäin mä voin kertoa tämän tarinana kunnolla. Mä olin siis mökillä, oli uusi vuosi, hyvin samaa vuoden kuin nytkin, tästä pari viikkoa taaksepäin. Mä olin mökillä ja mä kävelin siellä syvässä lumihangessa ja sitten mun puhelin pirisi. Ja puhelimessa oli Marko. Ja Marko sanoi, että onko sulla Kari hetki aikaa? Minä, että mikäs tästä? Minähän tässä kävelin ja nautin lumihangesta ja vähän kylmä on, että en voi pitää hanskaa kädessä, mutta voin pitää puhelinta kädessä. Ja sitten Marko kertoi, että hän on pyöritellyt tämmöistä ideaa tämmöisestä kirjasta, että se voisi olla jotain johtajille ja testauksesta. Ja sanoin, että nyt on kyllä vähän kiire just nyt, että mä olin silloin Reconcilein englanninkielistä versiota just julkaisemassa, mutta kohta voidaan tehdä kyllä. Pannaan pyörä pyörimään, mutta ei panna hirveästi deadlinea vielä, niin käy kyllä, ehdottomasti. Joo, se oli yksi puhelu, kun Kari lähti mukaan, ja mähän olin sitä ajatusta niin kuin pitempään miettinyt, mä olin kirjoittanut kiite jonkun verran, mutta sitten aika nopeasti huomasi siinä, että tarvitsee niin kuin kaverin tähän, ja en tiedä mistä se tuli, mutta heti tuli vaan mieleen, että Karille mä soitan, ja koska toki oli mäkin niin kuin Dragon Shoutia katselmoimassa ja muuta, että tehty tätä, niin siitä se niin kuin lähti. Oliko se semmoinen joku tavalla, että sä olit pohtinut uuden vuoden kynnyksellä siinä, että nyt tehdään joku semmoinen niin kova haaste ensi vuodelle, ja sit sä niin että vitsi, nyt pitää tehdä jotain, että pannaan se liikkeelle. No kato, ne oli niitä bulletteja siellä jossakin, mulla on itse asiassa vieläkin ne tallessa jossakin Google Keepissä. Joo. Mä muistan sitten, kun mä sohvalta tätä nousin tuossa, esimerkiksi nyt mä vaan teen sen eka failin jonnekin palveluun, oliko varmaan Googlen palvelu tai Applen palvelu ja muista, ja mä että nyt vaan pitää vaan ruveta kirjoittaa. Se on jännä, että se vaan lähtee siitä, kun vaan rupeat tekemään. Joo, oliko tämä niin kuin, että sä teit sen failin ja laitoit siihen jonkun otsikon tai muuta, niin oliko tämä se ensimmäinen toimenpide ennen kuin sä soitit Karille? Joo. Mä olin siihen jo, mulla oli semmoista valmista niin niitä tynkätekstejä ja muita, niin siinä niitä oli jonkun verran, mutta ei niitä mitenkään hirvittävästi ollut. Joo.
Toi on mainio, Vaatii kuitenkin semmoista sparrausta ja vaatii semmoista keskustelua, mikä on ollut tosi niinku hedelmällistä tässä. Tämä on ollut tosi opettavaista itselleenkin, kun itse heittänyt, kirjoittanut jotain. Mehän kirjoitettiin niitä lukuja sillä, että okei, sä kirjoitat ton ja mä ton, ja sitten me niinku luettiin ja keskusteltiin niistä, niin ne oli tosi makeita sessioita, että hei, mitä tästä? Ai niin, tästä puuttuu tämmöinen, totta kai, ja muutetaan noita sanoja. Ja pantiin lukuja yhteen ja erotettiin erikseen ja heitettiin roskikseen ja kaikkea mahdollista. Joo, mutta tuo on hirveän rohkaiseva tavallaan tämmöinen, että kun mä monesti kiinnostaa, että miten tämmöiset, niin kun nämä ei ole kauhean niin nopeita tehdä, tämä on niin projekti, ja tämä ottaa aikaa, ja nykyään ihmisillä, kun ei ole muutenkaan kärsivällistä hirveästi, niin että kuinka tämmöinen syntyy, niin hirveän jotenkin rohkaisevaa tuo, että se ensimmäinen askel, mikä se on, niin se on se, että hei, nyt mä teen jonkun pienen jutun, joka on symbolinen tälle matkan aloitukselle. No sä teit sen tiedoston sinne jonnekin Google Driveen, vai mihin se oli, ja sitten tässä niin se, mitä tässä niin on minusta niin mainio esimerkki tämän syntytarinassa on myös toisaalta se, että jos olisit ollut yksin tekemässä sitä matkaa, niin olisiko tämä syntynyt samalla tahdilla? Ei tai se olisi jäänyt kesken. Joo, niin siinä on tämä, että sulla on accountability kaverina ollut pro ja tälleen, niin noihan syntyy silleen, että kun toiset kiritätte toisianne, niin siinähän niin oikeastaan ei voi niin jäädä sluibailemaan, että se on vaan niin tehtävä. Joo, ja siinähän tuli kaikki deadlineit, kun aina sovittiin, että 2 viikon päästä tavataan. Tiedät, että mun on pakko kirjoittaa. Mä voin Karia pettää sillä, että mä jätän duunin tekemään. Toki voi olla syitä, mutta silti. Ja mulla oli semmoinen vielä, että mulla lapset ja vaimoni, ne nukkuu yleensä viikonloppuna pitempään. Ja mulla on iän myötä tullut, että mä herään aika aikaisin. Mä menin keittiöön ja teet ja aamupalat ja rupesin kirjoittaa. Me reissataan monenko aikaan about? Mitä? Monenko aikaan about? Ehkä 8 aikaa. 7. Nämä saattoi nukkua puolille päivin muut. Ja aina reissuilla, aina kun lentokentälle mä otin mäkin mukaan ja minä menen baariin ja otan lasin viiniä ja ehkä syön jotain ja muu perhe siellä on ostoksilla ja lentokoneessa kone auki. Ja eikö sä Marko mäkin tätä varten? Se oli sun rituaali työkalulla. Se oli itselleen niin tavallaan palkinto, että mä ostan itselleen mäkin, että tämä tulee tehdyksi. Ja toinen tärkeä oli luoda sosiaalinen paine. Kyllä. Linkkariin, kun kirjoitettiin, että me tehdään kirja. Ei voi perätyä. Ei anna enää niinku mieli periksi. Että se vaan tehty. Aika hyvä. Toki samaan aikaan sovitte, että me ei kerrota julkaisun vuotta eikä kuukautta eikä mitään sellaista, että ei tule liikaa stressiä, että se valmistuu, kun se valmistuu. Ja sitten se pitää se höykä päällä vaan, eli se parin viikon välein palaveri. Ja jos oli jotain itse asiassa konferenssireissua tai jotain muuta kiirettä, niin sitten saattoi ollakin kuukauden väliin, mutta kuitenkin niin tarpeen mukaan pidettiin vaan liekki päällä. Niin sillä tavalla sitten valmistuu. Kyllä. Ja mä itse kokeilin myös Pomodoro-tekniikkaa, että mä sanoin, että hei, nyt mun pitää kirjoittaa sitä. Että jos mä kirjoitan 10 minuuttia, että kirjoita 10 minuuttia, jos sitten tuntuu vielä huonolle, niin lopeta. Joskus lopetin, mutta pääsääntöisesti aina vedin sitten loppuun asti niitä. Joo. Toi on semmoinen, mitä moni on kysynyt multakin, että kuinka tuommoisia isoja niin juttuja, kun kirja tehdään, niin tavallaan siinä, että monella on se ikään kuin se harhakuva, että sulla pitäisi olla jotenkin runsain mitoin aikaa, kun tosiasiassa sä etsit sen ajan tämmöisestä Pomodoron mittaisesta pätkistä lentokentällä ja aamukahvilla ja muualla, ja sitä tekee sen tavan siitä pienten palojen aloittamisesta. Ja monesti isot saavutukset syntyy siitä, että ne pienet palat vaan alkaa kertyä. Kyllä. Mä oon vielä todennut silleen, että mulla voi olla, että riittää, kun mä aloitan jonkun. Mä voin lykätä vaikka tänään, jos tarkoitus käyttää vaikka tunti kirjoittamiseen, mutta sitten mä oon lykännyt, sitä on tullut kaikennäköistä kiireisempää, mutta sitten kunhan mä sinä iltana vielä käytän 5 minuuttia edes siihen, että mä avaan sen tiedoston ja mä katson sen kohdan ja pikkusen laitan aivoja siihen muodolle, että tuohon jotain kirjoittaa ja seuraavana aamuna mä pystyn jatkamaan siitä ja se on aloitettu, niin nyt sitten käytetään se aika. Niin se toimii itsellä myöskin. Jostain se aina löytyy. Joo. Se inspiraatio tulee joskus ja joskus ei, mutta se on ainoa paikka, mistä se voi löytää on sieltä kirjoituspöydän äärestä. Eikö vaan? Kyllä. Ja olihan meillä pidempiä taukojakin siinä, että saattoi olla varmaan jopa kuukauden taukoja, että kun ei ollut inspiraatiota tai ei ollut jotain muuta, kevät tulee, lähdet ulos ulkoille ja muuta, niin mutta sitten vaan ei meillä ollut deadline, niin ihan niin kuin enkkukirjallekin, ei meillä ole mitään deadline, niin kyllä. vaan sanottu, että kyllä me joskus tehdään se vielä, mutta katsotaan milloin se tulee.
Kyllä mä itse asiassa Joo. muuten julkisesta paineesta, niin veikkaan, että se tulee tänä vuonna, mutta katsotaan. Niin, katsotaan. Joo, briljanttia, että se tuli. Tämä on hyvä. Hei, tässä siis aika rientää aivan valtavaa kyytiä. Teidän kanssa voisi jutella tuntitolkulla vaikka koko päivän, mutta kun tämä otsikko, niin tämä Act to Lead, niin tämähän on tämmöinen niin kuin akronyymi, vai miksi sitä sanotaan? Onko se akronyymi? Heuristiikka tai molempia. Muistisääntö. Pystyttekö te pikaisesti juoksuttamaan vähän niin kuin tämän akronyymin niin kuin ajatus tai tämän niin kuin filosofian läpi tässä ihan semmoisille ihmisille, ketkä niin pohdisivat, että mistähän tämä nimi tälle kirjalle on niin kuin oikeastaan tullut ja mitä se merkitsee? Kyllä. Haluatko Marko aloittaa? Joo, eli heuristiikka yleensä niin se on semmoinen muistisääntö. Ja se on niinku semmoisia, mitä itse niinku uskotaan, että nämä on hyviä juttuja, mitkä niinku ongelmanratkaisuun yleensä liittyy. Testauksessa on tosi paljon muitakin heuristiikkoja. Ja kukaan ei väitä, että se olisi niinku se paras tapa ratkoa ongelma, mutta monesti heuristiikkojen kautta sä pääset eteenpäin ongelmassa niinku hyviin tuloksiin ja pääset sitten ehkä oppimaan lisää. Ja me niinku haluttiin tuommoinen heuristiikka. Meillä oli ihan toisen niminenkin heuristiikka, mutta saatiin palautetta, että se oli huono nimi. Keksittiin sitten uudestaan se, mistä tulikin itse asiassa. Saanko kysyä, että mikä se nimi oli ennen tätä? Oliko se iDirect? Mitä? iDirect. Okay. Nyt tulee paljastuksia, hyvät katsojat ja kuulijat. Nyt tulee paljastuksia salaisia. Joo, se oli Direct It tai iDirect ja mitä kaikki me pyöriteltiin. Mutta sitten noi lukijat antoi vähän semmoinen, että se on huono. Niin kuin Direct on vähän huono, se on semmoinen määräävämpi termi, niin tuo liikkuu paremmin. Omattanut tätä liikaa kuitenkin. Joo. Niin sitten me tehtiin tuo toinen. Sitten mä pidän tätä hyvin inspiroivana. Tämä on hyvä valinta. Niin, eli leadhän on niin kuin pehmeämpi sana, ja se on sitä pehmeämpää johtavuutta. Jotenkin sen ympärille se pitäisi rakentaa, ja sieltä se löytyy. Joo. Tämä on briljantti. Act to Lead. Joo. Kiitos tästä salaisesta paljastuksesta. Joo, kyllä. Mutta sitten jos katsotaan, mistä sanoista ne tuli, niin me sitten haettiin, meillä siis päädyttiin akronyymi, kun pyöriteltiin, jotain kirjaimen mietittiin, niin sitten me mietittiin, että no mitä se nyt oikein voisi olla, niin löydettiin sitten nämä kyseiset sanat siihen, että mitä ne on. Eli se on hyvä rakenne. Haluatko Marko taas aloittaa? Joo. Ensimmäinen A on niin kuin add, eli lisää testaus kaikkeen muuhun. Lisää testauksen johtaminen muuhun johtamiseen. Lisää se niin kuin muuhun, ettei siitä jää irrallista funktiota. Joo. Sitten C on konteksti, eli testaus on erinäköistä eri tilanteissa, se on tärkeää ymmärtää. T on sitten transparency, eli luo ja myös johtajana vaadi sitä läpinäkyvyyttä. Just mitä puhuttiinkin, että ei pelkästään niitä pass ja faili niin kuin tuotekohtaisia testiraportteja, vaan ihan organisaatiotasoisiakin asioita, jotta tiedät, missä mennään, jotta voit johtaa. Ja 2 tarkoittaa, että testausta tarvitaan sekä 2 tavalla tehtynä, ihmisen tekemänä ja automaation tekemänä, tai tutkien ja tarkistaen. L on learn, eli opit testataksesi ja testaa oppiaksesi. Eli testaus on hyvin, tämä itse asiassa koko tuotekehitysprosessi on hyvin tämmöinen oppimisprosessi, niin haluttiin sitä siihen vielä korostaa. No, ja E on enable, eli mahdollistetaan se kulttuuri, jossa tapahtuu hyvää laatua, hyvää testausta. Ja A on sitten, onko se adapt, eli sopeuta testausriskeihin. Täällä R me olisi haluttu sinne mukaan, mutta otettiin tätä kautta ja meidän mielestä toimii näinkin. Eli aina mietitään niitä riskejä ja mitikoidaan ja identifioidaan niitä testauksessa. Ja sitten D oli diverse, eli erilaista monipuolista testausta, niin sitten tulee hyvä jälkeen. Joo. Tämä on siis itselle, kun mä rakastan tarkistuslistoja, ja tämmöisiä mä en saisi varmaan mitään aikaiseksi, jos heuristiikkaa jokaiseen juttuun. Tai jotain tämmöistä checklistiä tai jotakin semmoista ikään kuin runkoa. Ja mä pidän hyvin paljon tästä, että on paitsi helppo muistaa, ja tässä on tietyllä tavalla se ikään kuin johtaminen tietyllä tavalla myös edestä ja esimerkillä. Eli ala tehdä johtaaksesi, niin se myös tavallaan ikään kuin mun mielestä mainio tässä tämmöisenä ikään kuin johtajan kultaisena sääntönä muutenkin. Mutta tässä tämmöinen kysymys mulla on tässä, että pohdin tätä Act to Lead
Ja nämä teemat ihan briljantin tärkeitä kaikki. Niin tavallaan, jos on niin tavallaan tämmöinen CXO-levelin johtaja, joka sitten niin sit lukee tämän ja sitten käy läpi tästä, että ei vitsi, nämä on kaikki, niin, että hitsi, mä koen syyllisyyttä, että mikään näistä ei ole oikeastaan kunnossa, että nyt pitäisi laittaa tämä alkuun. Niin mikä olisi semmoinen step by step tämmöinen niin vaikka CIOlle tämmöinen niin ohjeet, että 1, 2, 3, hei, aloita tästä vaikka, jos et keksi muuta. Niin mikä se olisi semmoinen resepti, millä voisi lähteä liikkeelle? No mä aloittaisin tuosta E:stä, eli siitä enable culture, eli siitä, että aletaan puhua, että testaus on tärkeää ja laatu on tärkeää. Sitten lähdetään hakemaan se ymmärrystä, mitä kaikkea se voi olla se testaus, että saadaan se monipuolisuus, sitten tulee se diverse sieltä ehkä seuraavaksi. Siinä se lähtee loput rullaamaan sitten. Kyllä. Meillä siellä kirjassa on se oma kappale semmoinen, mä en muista onko ne niinku osaamisalueet, mikä lähtee, että se lähtee siitä laatukulttuurista, mindsetistä, ymmärryksestä. Kun se on kunnossa, niin tulee budjettia, ja kun budjetti on, niin saa ihmisiä, ja ihmisille tulee sitten osaamista, eli sitäkin voi käyttää ihan hyvin. Mutta kyllä se on se johdon työ on tätä mahdollistaa työnteko, mitä mä en muista laitettiinko kirjaan, mutta ainakin mun mielestä työpaikalla kahdenlaisia ihmisiä, että niitä, ketkä mahdollistaa työnteon ja ketkä tekee sen työn. Että se on helppo koittaa ulkoistaa, se on helppo koittaa delegoida jollekin, mutta itse asiassa mitä unohdettikin sanoa, että koko act to lead tarkoittaa nimenomaan, että sun täytyy tietää mitä teet ja tehdä ne toimet, että kaikkea ei voi delegoida. Kyllä, joo. Ja tässä on niin miten mä huomaan tavallaan, että se testaus itsessään sanana, niin kuin te kuvasitte jossain kohdassa, niin se vähän niin kuin monen johtajan niin kuin mielessä viittaa tämmöisen niin kuin tähän reaktiiviseen työhön, miten te käytitte reaktiivinen sanaa siihen testaukseen liittyen. Ja siellä oli tämä luku, missä te puhutte, että miten testaus liittyy muihin ohjelmistokehityksen osa-alueisiin, ja siinä oli tämä venytä vasemmalle ja venytä oikealle filosofia, niin se oli mun mielestä niin kuin aivan semmoinen, niin kuin, että tämä pitäisi niin kuin olla semmoisena golden guidelinena justiin tässä tämän muistisäännön niin kuin viemisessä käytäntöön, mitä tämä niin kuin tosiasiassa tarkoittaa niin kuin, tässä koko niin kuin, ikään kuin virrassa, mitä se kehitys ja se softa business niin kuin yleisesti on. Jos pikaisesti pystytte summaamaan tämän venytä vasemmalle, venytä oikealle ajatuksen ja tämän reaktiivinen työ termin taustalta. Siellä on myöskin proaktiivinen työ sitten vastakohtana, eli tehdään ennakoida, ja sitten siellä on vielä passiivinen työ, eli seurataan. Ja periaatteessa sieltä proaktiivista nähdään se venytä vasemmalle, eli tee aikaisin, aloita aikaisin, ja sitten se mitä reaktiivisempaa ja mitä passiivisempaa sen myöhemmin se on, jolloin voi venyttää sinne tuotannon puolelle ja seurata sielläkin. Ja toisin sanoen voisi vielä sanoa, että se testaus on läsnä kaikissa niissä tehtävissä, mitä ohjelmistokehitykseen liittyy. Eli holistista testausta oikeastaan. Ja vasemmalle venyttäminen ei tarkoita, että mennään sprintin alkuun tai projektin alkuun, vaan se pitää viedä sinne niin kuin leadershipiin vielä vasemmalle. Mä oon joskus puhunut, että sulla on 3 kertaa voit tehdä shift leftiä, että menet sen sprintin alkuun ja projektin alkuun, ja sitten sä menet vielä sinne niin kuin johtamiseen, niin kuin organisaatiotasoisiin asioihin, että miten nyt vaikka johdetaan oppimista, miten rekrytoidaan ihmisiä, että pitäisi se testaus viedä sinnekin. Ja just mitä Kari sanoi, että sitten kun mennään sinne tuotantoon, niin ainakin mun uralla joskus on tietysti aikaa, mutta paljon puhuttiin, että tuotannossa testaus on tabua, mutta höpö, että siellä ne kaikki rahat ja asiakkaat on, että siellä pitää myös testata, mutta ei testata vain siellä. Ja siellä voi käyttää monitorointia ja kaikenlaisia feedbackkejä. Eli testaus on hyvin paljon laajempi asia, mitä monesti sen ajatellaan olevan. Kyllä. Joita oli mun mielestä hienosti kuvattu tämä, mitä sanoit, niin kuin kolme hyppyä ikään kuin sinne aikajanalla ylöspäin, niin tuo on ihan briljantti, täytyy pölliä tuokin kyllä. Tämän keskustelun pohjalta. Nämä keskustelut ovat aivan loistava työkalu myös tähän ihan vaan siis niin kuin uteliaisuudesta kysellä, miten ihmiset ajattelee asioista, koska se on toinen keino sen kirjoittamisen lisäksi saada sinne sitten työkalupakkiin omia juttuja. Mutta kyllä, ja kirjassa sanoitte tähän, joo sano vaan. Niin tuohon vielä sen verran, että itse asiassa, ja mäkin olen nyt linkkarissa vaikka sanonut, että vaikka nyt ollaan kirja kirjoitettu, niin ei siinä ole kaikki se meidän tietämys. Sitten kun ruvetaan keskustelemaan, niin löytyy näitä, ja kun tulee kysymyksiä, niin se laittaa meitä molempia ajattelemaan ja saadaan uusia ideoita, että Kyllä. Kannattaa keskustella ja lukea kirja vaikka yhdessä ja jutella muiden kanssa niistä opeista, niin varmasti avartaa vielä enemmän. Joo, ja se mikä itse asiassa tässä nyt, kun tavallaan tämän keskustelun kautta, missä mä pääsen vähän niin kuin kyselemään pick your brain tässä, niin
se, miten tässä kirjassa te olette mainiosti, sit ne, ketkä ette vielä ystävät lukeneet tätä kirjaa, niin tässä on tosi hauskasti tämmöisiä ikään kuin, ei ehkä sano tarkistuslistoiksi, mutta teillä on tämmöisiä, tämmöisiä listauksia niin esimerkkikysymyksistä, joilla voi avata keskustelua. Ja täällä esimerkiksi tämmöisessä luvussa, missä puhuttiin siitä, että kauanko se testaus kestää, niin täällä te olette tarjonnut tämmöisiä conversation startereita, että kauanko testaus kestää, jos vikoja ei juurikaan löytyisi, testausympäristöjen suhteen ei olisi ongelmia. Eli tavallaan tämmöisiä niin kuin kehystäviä kysymyksiä, jotka on kuitenkin niin kuin avoimia, että siihen on tavallaan tarjottu se niin kuin perusta keskustelun alulle, niin nämä on aivan valtavan niin kuin hyödyllisiä, varsinkin jos johtajan näkökulmasta ajatellaan, niin voisi kuvitella, että tässä just, että luo vähän tilaa ja aikaa sille, että pystyisi esittämään näitä kiinnostavia kysymyksiä, jotka johtaa oppimiseen. Niiltä ihmisiltä, jotka enemmän niin kuin tietää testauksesta. Kyllä. Niin, tämä on briljantti. Joo, laatu on tuotekehitysprosessin tulos oli tässä, mikä liittyy tähän vasemmalle ja oikealle levittämisessä. Niin, tämä oli siis mahtava kuote myös. Mun pakko nostaa täältä siis kuoteja kaiken aikaa. Mä oon tänne, kirjoihin ei saisi tehdä merkintöjä, mutta kun mä oon tänne rengastellut näitä, kattokaa, ja sitten tänne tälle sutannut kynällä, tästä on tullut oppikirja, tämä on mainio, mutta tämä oli huippukuote esimerkiksi tämmöinen, laatu on tuotekehitysprosessin tulos, laatu ei ole testauksen tulos, eikö niin? Niin. Kyllä, yhdessä tehdään. Kyllä. Ihan briljanttia. Jos pikkusen zoomataan ulospäin tässä, teillä tämä kirjan luomisprosessissa teillä oli tämmöinen niin beta-testausvaihe, missä teillä oli sitten koelukijoita. Ja näin, niin nousiko teillä mieleen tämmöisiä niin erityisiä niin oivalluksia, mitkä tämän beta-testauksen kautta itse saitte tähän kirjaan liittyen? Että tuleeko mieleen jotain tämmöisiä niin tarinoita tai esimerkkejä siitä, että mikä niin olisi että mind-blowing, että vau, eipä tullut edes ajateltua? No ehkä se yksinkertaisuuden korostaminen oli tärkeä pointti. Vaikka me oltiin jo mielestämme kirjoitettu yksinkertaisesti, niin emme sitten kuitenkaan oltu. Voitko sanoa samaa yhdellä lauseella, oli niin kuin, taisi olla useammankin pilottilukijan kommentti, niin se oli aika niin kuin avaava. Ja sen takia niitä sitten löytyy sieltä kanssa niitä sellaisia lainattavia lauseita, nyt useampia. Kyllä, ja sitten oli se, että kun meillä oli se kysymys, koska niin kappaleet on kysymyksiä, mihin me vastataan, niin meillä alku oli sillä, että me kerrottiin pitkään ja sitten lopussa oli se vastaus. Sitten me käännettiin se vielä niin kuin ihan toistepäin, että me pyrittiin, että me vastataan heti ja sen jälkeen ruvetaan niin perustelee sitä. Ja sitten myös nuo tsekkilistathan tuli sieltä, että saisiko lisää tsekkilistoja, kun meillä oli niitä bullet point-listoja, että esimerkkejä asioista, mitä niin kuin ottaa huomioon. Kyllä. Että vaikka niin kuin, kuitenkin se vaikeus on kirjoittaa kaikki sinne, ja kun se konteksti on niin isossa niin kuin roolissa testauksessa, että vähän pelättiinkin, että nyt me kirjoitan jonkun bullettilistan, niin toimiiko se joka paikassa. Niin piti vähän joka paikkaan, että esimerkiksi näin, tai vaikkapa näitä. Ja tavallaan jättää siihenkin se ihmiselle se, että ajattelee, että mitä lisää pitäisi olla. Että tuohan ei ole mikään niin kuin totuuksia laukuva kirja, vaan halutaan enemmän avata sitä ajattelua ja auttaa ajattelemaan ihmisiä. Kyllä. Ehkä toinen ajatus oli myös se, että kun meillä oli jossain kohtaa niin kuin itsenäisiä lukuja, sitä niin kuin prosessia, niin sitten rupesi tulemaan se, että mutta kun mä kuitenkin luen tämän koko kirjan, niin nyt sitten täällä on joitakin asioita toistettu, koska niin kuin me alun perin koettiin, että me ei voida kertoa jostain, ellei me vähän anneta kontekstia, että mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten me päädyttiin toistamaan joku, mikä on DevOps tai mikä on jatkuva julkaisun putki tai joku testaustyyppi ennen kuin luokittelu. Se toistui sitten siellä useassa paikkaa, niin tämä oli erittäin hyvä huomio pilottilukijoilta. Sitten me muutettiin rakennetta rohkeasti, mikä oli ihan hirmuinen työ itse asiassa kyllä. Laittaa linkkejä ja yhdistää introja eri asioihin sitten niin kuin tiettyihin lukuihin. Ja myös se kirjan lukujen järjestykset, missä järjestyksessä mennään, niin ne vaatii aika lailla ja sitten uudet referenssit ja muuta. Niin. Mutta ne oli kyllä todella arvokkaita kommentteja kaikki, mitä saatiin. Ja ennen kaikkea saatiin paljon kommentteja ihan niin kuin tähän niin kuin testaukseen ja että miten selittää yhä enemmän vähän, niin vielä vähän enemmän selittää. Niin todella huippukommentteja tuli. Kyllä. Tarvittiin meidän jopa laittaa yksi luku lisää ihan kommenttien perusteella. Ihan uusi aihe. Oi. Kyllä. Tällä kirjan loppupuolella on tämä testausprosessiin liittyvät mittarit. Ja tämä on
Tämä oli mun mielestä tämä esimerkkejä mittareista, niin tämä oli hyvin arvokas tämmöinen niin luettelo, semmoinen, että niin kuin tajusin oman erheeni siinä, että siinä missä mä kyllä kerään paljon aineistoja, ideoita ja muuta, niin mulla ei ole oikeastaan mahdollisten mittareiden kirjasta ollut koskaan, niin itsellä missään ylhäällä. Ja nyt mulla on, se on täällä kirjassa, ja aion sitä alkaa jalostaa eteenpäin, niin mahdollisten mittareiden kirjasto. Niin tämä oli kyllä briljantti tämmöinen niin kuin, yksi tämmöinen take away niin sanotusti tästä. Ja se siellä taitaa yksi mittari olla sinulta suoraan se CSI. Niin joo, täällä joo. Siksikö tämä olikin niin innostusta herättävää, että siksikö se resonoikin niin suuresti, joo. Mäkin sanon pöllinyt kyllä se malli alun perin jostain muualta, mutta semmoista se on. Se pitää sanoa, että mittarit oli muuten vaikea luku kirjoittaa, koska niitä mittareita on paljon enemmänkin kuin tuossa lukee. Ja se, että miten ne mittarit ryhmittelee, niin ne voi myöskin ryhmitellä monella eri tavalla. Se on hyvin, niin kuin, on hyvin moninkäyttöisiä mittareita, mitkä pätee moneen tarpeeseen. Ja näin, jos rupeat ryhmittelemään, niin minnekä laitat jonkun. Ja nyt me päädyttiin tällaisen ryhmittelyyn, mikä siellä on. Joo. Prosessiin, tuotteeseen. Kyllä. Joo. Mahdollisten mittareiden kirjasto. Te olette nyt ryhmitellyt tämän testausprosessiin liittyviä mittareita ja testattavaan tuotteeseen kautta laatuun liittyviä mittareita. Se on mun mielestä tosi hieno oivallus tavallaan se, että usein testaajilla jää vähän niin kuin, ne tarkastelee sitä, niin kuin sitä objektia, mutta ne ei tarkastele sitä prosessia. Eli ne ei niin kuin, ikään kuin nojaa taaksepäin. Hei, katsotaanpa kuinka hyvin testaus kulki ja mitkä asiat on estänyt sitä ja näin. Niin pelkästään tuo oivallus jo, että kun te olette sen jakanut kahtia, niin on mun mielestä niin kuin hyvin paljon testaajaelämään rikastuttava. Kyllä. Joo. Jos mä saan vielä vähän täältä nostaa tämmöisiä asioita, mitä erityisesti itsellä nousi ylös. Täällä oli tämmöinen konsepti kuin dry run-harjoitukset. Dry run-harjoitukset. Muistatteko edes termin käyttöä, mutta tämä oli mun mielestä mahtava termi. Aion sitä alkaa käyttää paljon työssäni. Se on tosi hyvä. Mä oon itse käyttänyt sitä ihan ITA-ulkopuolella jo niin kuin 90-luvulla moneen kertaan. Niin kuin ollaan joku tapahtuma harjoiteltu läpi rooli pelaten. Se on aivan uskomattoman hyvä toimintatapa. Ja sitten se toimii yllättäen testauksiinkin. Mietitään, miten se prosessi menee, kun käytetään jotain softaa. Joo, mekin töissä on tehnyt paljonkin tuommoisia niin asiakkaiden kanssa, että miten vaikka joku tiketti valuu jostain niin kuin tehdyksi, niin se on ihan hyvä. Ja totta kai itse teen paljon niin kuin mielikuvaa. Vaikka testing assemblyn järjestämiseen liittyen aika paljonkin on mielessä pyöritellyt, että miten mä teen sen tai puheiden pitäminen. Niin se on vaan sen tilanteen läpikäymistä, että sitten kun mennään, niin sitten on tuttu tilanne. Toimii monessa. Ja dry runhan on tietysti tietyllä tapaa vielä mentaaliharjoittelu myöskin. Me ei tarvitse sanoa sitä sanaa, mutta nyt tuli mieleen, että se on itse hyvin lähellä mentaaliharjoittelua yleensäkin. Että se, niin kuin, jos vertauksia otetaan, niin muistan itse lumilautailun alkuajolta, kun harjoittelin jotain hyppyä, niin mähän kävin sen mentaalisesti päässäni lävitse. Ensin kroppa on näin, sitten kroppa on näin. Saatu mennä maahan makaan niihin eri asentoihin ja sitten mä uskallisin mennä selkeä hyppyri ja yrittää niitä kyseisiä liikkeitä siinä järjestyksessä ja katsoin, että tulenko jaloilleni alas toivottavasti. Mutta se mentaalinen miettii ne asiat ennen kuin on tosi hetki, se on se ydin siinä. Joo. Tuo on hyvä kyllä. Tuosta kirjan kontekstissa se taisi kulkea sillä tavalla, että jos on niinku tavallaan joku tämmöinen bisneksen idea, mikä pitäisi toteuttaa siihen softaan, että kuinka se, niinku, että pohditaanpa hetki, että kuinka se idea, niinku, minkälaiset askelet ja niinku, jutut siellä käydään, että se saadaan sinne tuotantoon ja mitä tasoja siellä on. Ja pelkästään se, että ajatellaanpa niinku testauksen viitekehyksestä, että mitähän vaiheita siinä on, kun se idea on lopulta siinä maailmalla. Niin, ihan briljantti. Mulla on muutama kysymys, tässä aika rientää hirmuisen kovaa kyytiä. Tässä oli tällainen pohdinta, mikä oli mun mielestä tässä teidän henkilökohtaisissakin näissä Origin Storyissa, mä tykkäsin näistä kovasti. Mä tykkään aina henkilöiden tämmöisistä, ikään kuin tämmöisistä niin kuin omakohtaisista elämänkerroista. Ja mä pohdiskelin tämän kirjan kautta myös sitä, että mikä mahtaa olla teillä, niin kuin, tuleeko teillä mieleen tämmöistä, että mikä on ollut omalla, niin kuin, että miten näkee testauksen ja niin testaajauralla, niin mikä on ollut joku tämmöinen yksittäinen hetki tai eventti, mikä on eniten muuttanut sitä, miten te näette testauksen? Tuleeko teillä mieleen tämmöistä hetkeä uralta? No, mulle tulee tämmöinen tietty itsepäivyys mieleen. Siellä
90-luvun alkuaikoina kuulin useamman kerran useammalta ihmiseltä, että ei tohon kannata keskittyä, että toi on vaan niin kuin askel jonnekin muualle. Ja mä päätin, että kyllä mun mielestä voi keskittyä. Tämä on päinvastoin ydin, tämä on se laatu, tämä on se, mistä syntyy hyvät ohjelmistot. Kyllä tässä on niin kuin urapolku vaikka koko työelämän ajaksi niin kuin testauksen ympärillä. Että tavallaan se, niin kuin, se itsepäisyys tai päättäväisyys nosti niin kuin päätään tällaisen niin kuin dissailun edessä. Joo. Muutama tuommoinen keskustelu, minkä kävit, missä muut ei uskonut siihen, mistä sä oot kiinnostunut. Kyllä, Eikö just vaan? näin. Niin. Just Vau, näin. aika hienoa. Mulla varmaan eniten Ericssonilla, missä pääsi ekana testaamaan, kun huomasi sitten, että tämä onkin aika vaikeaa duunia, kun oli niitä 10 metriä isoja kaappeja tuolla selän takana, enkä tiennyt, mitä niistä edes käytin siinä. Mutta ehkä sitten muuten niin kuin myöhemmin uralla, niin Nokia-aikaan, kun oli testauspäällikkönä ja tehtiin uusia tuotteita, niin kyllä se on jotenkin makea fiilis, kun tajus, että mulla on ehkä eniten valtaa tuotepäällikön jälkeen niin kun päättää, että minkälainen tästä tulee. Koska mä pystyn antamaan oman tiimin kautta ja totta kai koko tiimi antoi niin palautetta, että päästään ensimmäisenä maailmassa testaamaan tämmöistä laitetta vaikka. Sanotaan vaikka mobiilitelkkari, mitä kukaan muu ei ollut ikinä ennen tehnyt, niin onhan niin hienoa tätä hetkiä. Joo. Miten sitten mä törmään paljon testaajia, jotka vähän niin kuin kokee, että niillä taas ei ole valtaa niin kuin siihen, mitä ne on tekemässä ja siihen lopputuotteeseen, mitä maailmalle on menossa. Ja sitten sulla tuli yhtäkkiä tuommoinen vähän niin kuin toisenlainen ajatus, että vitsi, että mä oon heti oikeastaan sen pomon jälkeen seuraava, jolla on käsittämätön valta tähän. Niin kuinka sulla tuommoinen juolahti mieleen toisin kuin monella muulla testaajalla? No, ehkä se on se oma tyyli testata ja raportoida ja uskaltaa kysyä ja viedä asioita, vaikka on tullut joskus vähän häntä koipien välissä takaisinkin jostain keskustelusta, kun vienyt uusia ideoita. Mutta pitää vaan viedä ideoita, fiidata ja kyllä ne vaan niin kuin menee läpi, kun niistä keskustelee oikein, että Kyllä. osaa perustella taas ja valita sanansa oikein ja muuta. Niin. Joo, siitähän johtajalla niin. Välillistä valtaa, mutta valtaa kuitenkin, sitä kautta aika voimakkastakin valtaa. Niin, se on sitä vähän niin kuin vaikutusvaltaa ehkä. Valtaa vaikuttaa niihin ihmisiin. Siitä kai johtajuudesta on kysymys. Niin, ja siinähän huomaa senkin, että ei tuotepäälliköt siihen aikaan, eihän nekään nyt tietenkään kaikkea tiennyt, kun tehdään uutta tuotetta. Sitten kun saat itse käsiin ja pääset testaamaan sitä ja käyttämään, niin kyllähän siinä tulee ideoita tosi paljon, että ne vaan pitää fiidata takaisin sinne tuotekehitykseen. Sitä paitsi mitä on monien kollegoiden kanssa tässä niin kuin vuosien varrella ihmetellyt, niin voisi kiteyttää siihen, että testaajalla on paras kokonaiskuva siitä, mitä tämä softa itse asiassa tekee. Ei se ole niille, jotka on sen suunnitellut, jotka on sen visioon, jotka on sen koodannut, vaan itse asiassa se, joka on testannut ja ihmetellyt, tätä se oikeasti tekee. Siinä tulee kokonaiskuva, eli se on. Voisiko tuon tiivistää semmoisen viestin, koska testailla tosiaankin on, mä oon huomannut projektista toiseen sen, että sillä on paras kokonaiskuva siitä. Se on niin kuin hermotettu kaikkeen, siihen bisnekseen ja tekemiseen ja muuhun. Niin tuosta voisi vetää tämmöisen neuvon johtajat, jos katsotte, niin etsikää se testaaja käsiin ja kyselkää siltä sen tuotekehityksen tilasta ja sitä kokonaisuudesta. Se tietää parhaiten sen kokonaiskuvan. Ja kaikki testaajat siellä, niin teidän tehtävä, vaikka teistä tuntuu, että teillä ei ole valtaa, niin teillä on valtaa vaikuttaa niihin ihmisiin. Että jos ne ei vielä ole tullut kyseleen teiltä, niin menkää te jakamaan informaatiota niille. Niin toi muuttaa pelin monessa organisaatiossa, jos lähtee ajattelemaan tuolla tavalla. Kyllä se muuttaa sen testauksen arvostuksenkin ja sen, että toi toimii silloin, kun se testaus on tehty oikein siihen tuotekehitysprosessiin. Mutta jos sitä vaikka ostetaan ulkoisesti jostakin muualta, ei ihmiset tunne toisia ja muita, niin se ei välttämättä tapahdu tuommoiset hienot asiat. Kyllä. Ja tehkää niin kuin Marko, että vaikka joskus sieltä tullaan takaisin häntä koipien välissä, niin sit vaan uudestaan. Koska siis joskus se toimii, joskus se ei toimi, seuraava, eikö niin? Niin noin se täytyy lähestyä. Hei, nopeasti vika kysymys. Kirja on aina snapshotti, niin kuin siitä kirjailijan sen hetkisestä maailmankuvasta ja jutusta, ja sitten toisin kuin softa-tuotteessa, niitä pystyy aina päivittämään nykyään over the air, tätä ei voi päivittää enää, kun se on täällä, niin miltä nyt tuntuu, kun se on tässä, ja te ette voi enää tehdä mitään muutoksia tähän, niin mikä fiilis? No tää oli tuostahan sun kanssa puhuttiin Testing Assemblyssä, ja mä oon sitä miettinyt itse asiassa siitä asti, mä en ollut ikinä edes ajatellut noin, että se on snapshotti meidän ajattelusta, Kari ja mun ajattelusta siinä, mutta jos se nyt korjattavaa löytyy, niin kai se pitää tehdä joku toinen editio, mutta kuitenkin noin se on, että
kyllä nyt jo tietää itse, mitä kirjoittaisi, ehkä vähän eri lailla tai kirjoittaisi jopa lisää. Meillähän on niitä kysymyksiä itse asiassa vaikka toiseen kirjaan, että me niin paljon otettiin näitä poiskin, mutta se on tavallaan pelottava ajatus, mutta toisaalta kun ajattelet, että se on sitä aikaa. Mutta toisaalta me tällä hetkellä prosessoidaan niitä muutoksia tavallaan sitten meidän esityksiä, mitä me pidetään näistä samoista aiheista, niin se on se paikka, missä sitten löytyy ehkä se viimeisin ajatus, että sillä tavalla se prosessi on edelleen päällä. Ja mehän koitettiin tehdä kirjasta semmoinen, että me ei paljon puhuta tämmöisistä vaikka työkaluista, mitä tulee ja menee. Että se on ehkä kestävämpiä aiheita on noin, että ne ei ihan joka vuosi varmaan muutukaan ihan kaikki. Ja lukiessa panee esimerkiksi merkille sen, että tässähän te ette puhu AIsta juurikaan missään kohdassa, en ainakaan muista semmoista yksittäistä kohtaa. Se on kertaalleen. Ei paljon. Kyllä, niin mä epäilen, koska tässä niin kuin tontilla tämä on enemmän vähän niin kuin se filosofia, mitä tarvitaan, ja se, miten pitäisi asiaa ajatella, että se saadaan liikkeelle, jotta se saadaan sovittua ihmisten kanssa ja saadaan tuotteista laadukkaampia. Ja AI on yksi työkalu muiden joukossa tällä hetkellä. Et on mahdollista, että se joskus se on vielä semmoisen niin korkean levelin ajattelunkin työkalu, mutta ei ehkä vielä, niin se on varmaan parempi. Tämä on paljon ajattomampi kirja nyt, tämä hyödyttää ihmisiä varmasti vielä pitkän ajankin päästä. Hei, viimeiset jutut. Mistä tätä kirjaa saa, jos kuulija tai katsoja haluaa? Et ei vitsi, mä haluan myös ton kirjan, mä haluan laittaa sinne merkintöjä ja mä haluan sutata sen ja kaikkea, niin mistä sitä nyt saa sitten käsinsä? Niin. No meillä on tietysti 2 web-saittia. On meidän oma web-saitti, joka on tätä varten perustettu, eli actulead.net. Ja sitten on se meidän kustantaja, ketterätkirjat.fi. Niin molemmista löytyy nätisti linkit tilaukseen. Printin tai näköisen e-kirjahan on myös olemassa. Kyllä, actulead.netistä saa myös e-kirjaa, eikö niin? Tai sieltä kun ostaa, mutta siellä on linkit ja Googlehan se näyttää myös, mistä niitä saa, että taitaa olla kirjakaupoissa myynnissä. Ja monessa paikassa. Joo. Osoitan sormella kaikkia katsojia siellä ja kuuntelijoita. Kuuntelija ei voi, osoitan äänellä, mutta mene actulead.net ja tilaa ainakin 1, mieluummin 2 näitä kirjoja, eikö vaan? Koska kun sä tilannut yhden, sä pidät yhden itse ja annat lahjaksi sen toisen jollekin, joka semmoista tarvii. Ja mikä parasta, jos sä oot testaa, niin sä melko varmasti saat laskuttaa sen firmalta vielä, että tilaa itse asiassa 3, eikö niin? Niin ihan varalta, että voit sitten lahjoittaa sen pomolle joskus myöhemmin. Tilaa 3, jos menee firman piikkiin, ja 2, jos menee omaan piikkiin. Joko? Kyllä. Ja pomo ei sitä itse ehkä tiedä, että tämmöinen olemassa, eli se testaa ja huomaa, että se on olemassa, ja sen pitää kiikuttaa se pomolle. Se on just näin. Kyllä. Joo. Ja tehdään kirjapiiri, ottaa pomo messiin, ja luette sen vaikka 4 osassa ja keskustelette sen jälkeen, ja mekin voidaan tulla niitä fasilitoimaan, ja meiltä saa aina kysyä. LinkedInistä löytyy mun yhteistiedot, että jos siellä joku asia jäänyt askartamaan, niin on sillä takuutakin sillä kirjalla, että kyllä. Me niin palataan. Eli etsikää meidät LinkedInistä Marko Rytkönen, Kari Kakkonen ja Antti Niittyviita. Laittakaa kaikille connection requestia, jos ei vielä olla tuttuja, niin tutustutaan sitten. Teillä oli myös puheenvuoropyyntöjä ja puhekeikkoja tulossa paljon liittyen ilmeisesti tähän kirjaan justi nyt keväällä. Niin jos teidät haluaa käymään keikalla tähän liittyen omassa organisaatiossa, niin mistä se hoituu? Sama paikka. Actulead.netistä löytyy meidän tiedot, niin sieltä saa ja LinkedInistä myös. Sama. No niin. Ihan loistavaa. Onko teillä jotain viimeisiä sanoja, siis tämän lähetyksen puitteissa, ei noin yleisesti, vaan lähetyksen sisällä, niin katsojille, jos haluatte jotain, että mitä tästä olisi mahtavaa vielä, jos jäisi jotenkin mieleen tai muhimaan? No ihan mahtavaa olisi, jos keskustelisi laadusta ja testauksesta siellä omassa organisaatiossa. Mä toivon, että keskustelut alkaisi tästä. Kyllä. Joo. Ja tuoda sitä ymmärrystä sinne, auttaa niitä ihmisiä ymmärtämään johdossa ja jotain johtajia ja päälliköitä, että mitä se testaus on, niin silloin me saadaan sitä alkupäätä prosessista paljon enemmän kuntoon. Joo, kyllä. Ajattelu synnyttää keskustelua, keskustelu synnyttää sopimista ja sopiminen synnyttää tekemistä. Briljanttia. Kiitos ystävät. Tämä oli erittäin riemastuttava jakso ja kenties tapaamme näissä podcast-konteksteissa taas jossain vaiheessa uudestaan. Vilkutetaan kaikki katsojille. Yes. Kiitos. Hei hei kaikki katsojat.